Terveiset Grense Jakobselvistä. Sikälikin ihan oikeesti maailman laidalta, että Barentsinmeri, osa pohjoista jäämerta pauhaa tuolla ja sitten kun tarpeeksi täällä kalliolla käännytään, näkyy tuota viimeistä rantaa, hiekkarantaa, mutta sen jälkeen siellä on Petsamo eli Venäjän käytännössä taitaa olla sotilasaluetta tällä hetkellä ja siitä syystä en tiedä näkyykö tässä nyt tuolta, ehkä siellä jotain näkyy sitten noita Norjan linnoituksia tuolla kallion päällä. Aika mieletön paikka. Eilinen ilta on tosi hieno sato vettä sitten illasta aamuun. Ja nyt paistaa taas aurinko, tosi lämmintä. Tuolla siis siellä menee Rajajoki. Ja noin kalliot on Venäjää sitten jo. Tietysti entistä Suomea. Petsamo luovutettiin 44 Venäjälle. Tästä on reilu parikymmentä kilsaa johonkin tuohon suuntaan on Liinahamarin satama, jonne Jäämerentie vei Suomesta. Siinä menee Vuoremijoki Rajajokena ja Petsamo siellä takana. Raja menee kai tuon joen syvimmässä kohdassa jossain siinä keskellä kaiketi. Silleen hauska homma, että ekan kerran kun tuolla kallioiden päällä kuvasin ja mainitsin Venäjän, niin netti lakkas toimimasta. Mutta ei se varmaan ehkä liity siihen. Varmaan se voi Venäjään liittyä tietysti. Kun he tuossa sitten aivan ovat. Tää on sitten jo Norjan puolta. On täällä tietyllä tavalla erikoinen fiilis. Toi vähän huonosti näkyy, mutta on toi Vuoremijoki tuossa ihan ja Venäjä siinä taustalla. Kävelin rantaa pitkin, niin jotenkin tunnelma. Ei täällä näy ketään, mutta varmasti Venäjä valvoo ja totta kai myös Norjan sotilaat tai raja tietää, että minä kävelen täällä. Ja sieltä se meri pauhaa.